vastaan jonkun feministin video. Mä en pysty valitettavasti laittamaan sitä videota tähän, koska se vaan katosi ja sitä ei löytynyt edes katseluhistoriasta. Mutta aika mielenkiintoista oli, että tämä feministi puhui oikeastaan täsmälleen samoja asioita kuin mitä minäkin. Hän sanoi, että nainen menettää kauneutensa, kun hän tulee vanhaksi ja siksi miehet eivät kohtele vanhaa naista enää yhtä hyvin kuin nuorta naista, koska nainen menettää sen kauneutensa. Mutta niin kun katsoin kommentteja, ei hänelle kyllä kukaan ollut mennyt sanomaan, että ei se noin ole. Kyllä vanhatkin naiset on yhtä kauniita kuin nuoret. Ei kukaan. Kaikki oli sellainen, että joo, näinhän se on. Eli feministi saa sanoa tollaisia asioita ilman, että ketään haittaa, mutta sitten kun minä tai vaikka PR sanotaan samoja asioita, niin se yhtäkkiä haittaakin kaikkia. Oikeastaan ainoa ero, mikä mulla ja tällä feministillä oli, on se, että mä olen sitä mieltä, että kannattaa tiedostaa, että olet nuorena paremman näköinen ja siksi kannattaa käyttääkin hyödyksi se oma asema, koska sä et vanhana enää pysty samalla tavalla siihen kuin mitä nuorempana. Mutta tää feministi taas on sitä mieltä, että patriarkaatti täytyy purkaa ja kaikkien naisten pitäisi osallistua siihen, vaikka nämä naiset itse hyötyisikin siitä patriarkaatista, että heidänkään ei pitäisi osallistua siihen, vaikka he itse hyötyisivät. No, hän on hyvinkin harhainen, jos hän ajattelee, että naiset, jotka itse hyötyvät jostain järjestelmästä, rupeaisivatkin yhtäkkiä purkamaan sitä järjestelmää. Ja vaikka he siihen ryhtyisivätkin, niin ei ole mitään takeita siitä, että se tulee millään tavalla koskaan onnistumaan. Joten järkevämpää on tiedostaa asia jo nuorena ja käyttää sitä hyödyksi, koska vanhana sä et enää siihen pysty. Sitten vielä lyhyesti palautteesta. Yksi yleisimmistä palautteista, joita mä saan kommentteihin, on, että eihän me edes yritetä olla seksikkäitä, eihän meidän tarvitse yrittää olla seksikkäitä enää. No, se on hyvä juttu, koska se on sama asia, mitä mä olen itsekin sanonut. Miksi kritisoit mua argumentilla, jonka mä olen itsekin sanonut, josta mä olen samaa mieltä kuin sinä? Eli ei meidän ykkösprioriteetti todellakaan ole, eikä edes pitäisikään olla seksikäs. Joten musta tommonen kritiikki on tosi erikoista, koska siinä hän vaan osoittaa olevansa samaa mieltä kuin minä itsekin. Mutta huomaa kyllä, että monilla on selkeä ristiriita sanoissa ja teoissa. Eli jos sä suutut siitä, kun sä kuulet, että sun ikäiset ei enää ole seksikkäitä, niin jos sä silti väität, että sulle ei ole tärkeää olla seksikäs, niin siinä on ristiriita, koska ethän sä suuttuisi asiasta, jonka suhteen sä olisit väliinpitämätön. Eli vaikuttaa siltä, että monille vanhemmille naisille on hyvinkin tärkeää olla seksikäs, vaikka he muuta väittävät.